Ja jälleen kerran pärisee, se on nukemin herttua. Me katsomme, kun venäläiset ajavat itseään ahdinkoon. Elämme elokuuta 1808 ja Ruotsin vastahyökkäys on ollut onnistunut, mutta erittäin rankka. Tuosta vielä, kun saavat ukot liikkeelle, niin siellä selvästi kasataan uutta armeijaa. Jahas, me menetettiin laivamme, siellä ilmeisesti tanskalaiset junaili jonkinlaista maihin nousua ja se johti sitten meidän laivojen vetäytymiseen tonne. Mikäs me heitetään nyt pois? Varmaan toi Adelkreutz. Mä oon vähän niinku unohtanut ehkä nuo kortit. Ne on suoraan sanottuna tuolla mun mikrofonini takana piilossa, niin mä en juuri pysty niillä mitään tekemään. Minkä ihmeen takia tääkin näyttää punaista nelosta? Mä en halua avata tota, kun ne tulee sieltä heti. Ja kuinka monta vuoroa ne on jumissa siellä? 2 vuoroa. Jos me liikutan noita, me menetetään VP:tä, mitä ei ole varaa antaa pois. Pidetään tämä. Noni, Sander pääsee iskemään itse asiassa tonne Viipurin seudulle. Tuodaan täältä ehkä tykkejä. Nämä ei ole sinänsä piiritystykkejä, mutta mä veikkaan, että niistäkin on apua tuolla. Tampereen valtauksessa te pysytte siellä ja te jatkatte sinne etelätä kohti. Tota aluetta ei siis voi vallata. Tää vaikuttaa easy peasyltä. Ja oisko tuo siinä? Sinne meni toinen ja sitten kuotatte sen toisen vielä hengiltä, niin mahtavaa. Nyt mä otan Olavinlinna. Viipuria ei. Nyt mä mietin sitä Tamperetta ja Hämeenlinnaa. Oisko? Otetaan Hämeenlinna ensin. Jep, siellä on kuollut toi porukka. Nyt tulee muuten isosti pisteitä. Mä luotan, että Tampereella on sama meno. Me päästään marssiin sinne. Ei, siellä on vaan valtava puolustus. Mä en tiedä, miten tää on niinku mahdollista, että ne on saanut jätettyä sen sinne. Otetaan yksi osuma. Siis pitää vaan tuoda parempi kenraali. Siinä on joku semmonen juttu, että nää on niinku... Nää on vaan tosi onnettomia. Nää kenraalit, mitä mulla on. Ne ei niinku saa tommosta piiritystaistelua aikaiseksi. Eli pitää varmaan tuoda se Sanders nyt ihan oikeesti tuolta hommiin. Ja venäläiset saa joukkoja takaisin. Siellä tulee meritaistelu. Meillä on tässä etu. Ja heitetään todella huonosti, onneksi nekin nyt osuu. Jes, ajettiin ne mäkeen. Jes, Venäjältä viedään nyt tuota piste.
ehkä mä menetän nyt mielelläni tuon, kun meillä tota rahaa on paljon. Ja sitten vaan uutta verta taistelukentälle. Tuon pitää olla vielä yksi vuoro tuolla. Tuolla. Te pysytte varmaan vaan siinä. Ja te voisitte pysyä vaan siinä. Kaikki on siellä ihan hyvin. Emme tehdä mitään noilla laivoilla. Hitto, nähän mä unohdin viime kerralla tuoda täältä etelään päin. Täytyy varmaan tuoda toi Santtu nyt kuitenkin tänne hoitaa homma koti. Ei tästä tule muuten niinku yhtään mitään. Katsotaan toi New Slot Olavillina. Eikö me nyt vallattu tää jo niinku kerran? Tampereelle me ei mennä. Mä en ymmärrä miksei toi vaihan niinku puolta. Onks tässä nyt tullut joku bugi? Todella hämmentävää. Pelataan toi, niin Venäjä menettää se yhden voittopisteen ainakin. Siellä nyt varmaan Venäjän päässä aivan ihmeitä tapahdu. Ne yrittää tietty tuolla sulkee noin meidän satamamme. Me tehtiin Tanskan kanssa juuri rauha. Ehkä me saadaan liikuttaa niitä laivoja. Mielestäni nyt meillä on niinku siihen oikeus. Tämä on kyllä todella surkea käytti. Mä en niin pääse kattoon noita. Kortteja ollenkaan, mutta ollaan sitten ilma. Pitäisikö teidän mennä? Teillä on vain yksi laiva. Tuo voi tulla isosti turpaa, niin mennään tuolla isommalla laivastolla sitten seuraavalla vuorolla. Hämeenlinna on muuten meidän hallussa. Hurraa. Menkää te sinne Tampereelle ja te tuutte itseasiassa sinne Hämeenlinnan puolelle. Onnistuisiko se saarto nyt? Ja tätä mä en tajua, että mikä siinä on, että te ette pysty menee sinne. Mutta te pystytte varmaan. Tääkin on iso riski, mutta mä otan sen, mä menen tonne. Kiusa, se on pienikin kiusa. Teidät tuodaan tonne Savolle. Tämä on todella outoa. Tässä on joku bugi, koska the attacker must. Mut sit mä en tajua, että miksei ne niinku. Ne ei vaan saa vallattua kerta kaikkiaan tota. Tässä on joku. Ton pitäisi vaihtua mun puolelle ton. Linnan.
ihan taas menetettiin voittopisteitä. Joo, ne nyt selvästi halus motittaa meidin tonne. Tuonne noin. Nimittäin tolla ei ole nyt suplua tolla joukolla tuolla mielestäni. Jes, elikkä tota me saatiin nyt ne britit tänne. Tätä mä pelkäsin. Mä lähdin liian pitkälle tonne hyökimään. Tuolla on purettu toi saarto. Itse asiassa te lähette nyt jahtaa niitä. Ja katos, Pirune on tuonut tonne joukkoja. Ei se mitään, ne hoidetaan pois päiviltä. Tuolla lailla vaan. Ja olikohan se Sanders nyt täällä? Kyllä, siellähän se päsmäröi menemään. Pitäisikö toi nyt irrottaa kokonaan tämä Fjand? Se on jotenkin onneton kaveri. Sä voit mennä vaikka tota... Minnekä sä nyt menisit? Mennys sinne kaltaista seuraa. Täältä täytyy nyt vaan murtautua läpi. Ei tossa oikein auta muu. Ja tässä tapahtuu varmaan taas kerran se sama. Attacker must. Niin meidän täytyy vetäytyä, mutta minkä takia? No tää on ainakin heikentynyt. Ja nyt me saadaan sitten toi lisätykistö. No eihän se mitään ole heikentynyt. Sandersilla menee ihan yhtä huonosti täällä. Mä en sano onneksi kuin yhden voittopisteen tosta. Tampereelle lisäjoukkoja, kiitos. Toi on niinku iso mysteeri. Mun pitää katsoa noista videoista, että mitä tossa oikein luki. Se menee niin nopeasti, että mä en ehtinyt katsoa, että miksei se mun piiritykseni toiminut. Ja luulen, että tämän venäläisten vuoron jälkeen me lopetellaan tältä erää. Kuningas rintamalle. Nyt. Kunkku itse osallistuu, kuulkaa sota toimii. No, tähän on erittäin hyvä lopettaa. Siellä Kruunsteri vielä kärvistelee, mutta hengissä pysyy. No, mieli tekisi liikkua, mutta en viiti. Herttua kiittää ja kuittaa. Tää oli jälleen kerran jännää tekemistä ja tota... Niin kuin näkyy, niin tilanne on muuttunut aikaisen paljon siitä, mikä se oli alussa. Silti me ollaan rankasti tappiolla tässä kampanjassa. Mutta ehkä tämä sodan suunta vielä kääntyy. Me nähdään seuraavalla kerralla. Se on morjes!